sanoisin, että suorastaan rohkaisen siihen, että think big, aim high, tehkää isosti. Silloin voi tulla isosti lunta tupaan, monesti tuleekin. Tämä on mulle kenties 10. yritys tällä hetkellä, mitä mä vedän. Joskus voi onnistua ja sitten pitää vaan vähän suojata, että jos epäonnistuu, niin ei mene kaikki pilalle. Ja tällaisella oikeastaan niin sanoisin, että tämä on todella, todella hyvä paikka lähteä ja Pohjanmaalla ajatellaan monesti isosti ja kannattaa ajatella todella paljon isommin vielä. Sieltä voi tulla mielenkiintoisia tarinoita lisääkin. Okei, seuraava steppi. Niin mä kyllä aion kokeilla, onko musta suuremman yrityksen toimitusjohtajaksi. Mä aion kokeilla, voiko tehdä tästä omin pikkukätösin sellaisen firman, että mennään globaaliksi. No nyt voi sanoa, että sellaisen voi tehdä. Ja se oli sitä niin kuin ei ollenkaan kenellekään muulle, vaan itselleen sitä, että hei mä voin sen. Jollakin se voi olla se, että mä voin juosta sen maratonin tai musta on käyttäytymään hyvin tai mikä kenellekin on se niin kuin mun haaste. Ja mulla se haaste on siinä, että hei, voinko tehdä sellaisen yrityksen, missä olisi niin riskialtista ja monimutkaista ja kompleksista ratkaistavaa, että voisiko musta olla tuohonkin. Ja se oli se niin kuin, että mä aion kokeilla, koska tähän mä jo pystyn, niin se ei enää kiinnosta, joka on todella mielenkiintoinen, että miksi jotkut ihmiset on sellaisia, että hei, jos sä pystyt jo hyppäämään metrin yli, niin se ei enää kiinnosta, vaan täytyy nostaa rimaa.